Erkki. Viimeistä päivityksestä on jo jonkun verran aikaa, joten nyt olisi pienen tilannepäivityksen aika. Mäntsälä SM-avauksessa helmikuun alussa mulla tuli kantaluuhun murtuma, jonka seurauksena mun jalka kipsattiin ja määrättiin 4 viikkoa varauskieltoa. Tuon varauskiellon aikana mä kävin 4 kertaa viikossa salilla, koska se oli käytännössä ainut asia, mitä mä pystyin tekemään. Vähän vajaa 4 viikkoa meni, mulla oli 10.3. lääkärin kontrolli ja oli itse iso odotukset, että jos mä vihdoin ja viimein pääsisin tosta kipsistä eroon. Otettiin röntgenkuvat ja vähän aikaa juteltiin siinä lääkärin kanssa ja todettiin, että kipsi voidaan jättää pois, mutta sen tilalle mulle tulisi Walker-tuki, jonka kanssa mun pitäisi harjoitella kävelyä. Walker-tukea mun pitäisi käyttää 4-6 viikkoon, jonka aikana mä siirtyisin täyspainoon jalalle. Kipsin poistamisesta on nyt 3 viikkoa ja sen jälkeen mä oon hakenut nilkkaan liikkuvuutta erilaisin harjoittein, käynyt edelleen 4 kertaa viikossa salilla ja ottanut mukaan muun muassa myös fillarointia. Mulla on huhtikuun loppupuolella jälleen lääkärin kontrolli ja mä todellakin toivon, että mä saisin vihdoin ja viimein ajoluvan. Mun päätähtäin on yhä edelleen Enduro MM-sarjassa, joka alkaa kesäkuun alkupuolella Heinolasta. Nyt vielä keskitytään siis tähän kunnolla kuntoutukseen, treenataan niin kovasti kuin pystytään ja heti kun ajolupa tulee, niin siinä vaiheessa mahdollisimman paljon kovaa ajoa alla.